No niin, morjesta taas. 164 projekti jatkuu. Viimeksi jättiin siihen, että vähän huonosti kävi, mutta kävi kuitenkin. Nyt on tässä kaasareita lisää putsaillut. Sain kaverilta tämmöisen samanlaisen kaasarin Strömbergista 75 CD2. Tämä on jostain nelisylinterisestä Volvosta. Niin vaihoin tästä nyt päikseen vähän osia. Minulla puuttuu tästä takimaista kaasarista semmonen vipu. Minulla puuttuu nyt sitä joku osa. Niin minä vaihoin tästä sen vähän erinäköisen, mikä niin kuin 164 alun perin ollut, mutta se toimii. Niin nyt on se toiminnassa, eli pikkusen pitäisi avata läppää tuolta samalla kun ryypyn laittaa päälle. Samalla purin tämän ryypyn mekanismin ja putsasin kaikki ja katoin, että ne on ehjät ja vähän hioin pintoja siistimmäksi ja kasasin takaisin. Sitten tällä toisella puolella on tämä pitkän muovisen suojakannen alla tuo lämpökompensaatio, joku ilmaläppä, mikä sen nimi nyt oli. Eli kun moottori lämpiää, niin se metallipinni niin kuin liikkuu ja se avaa ylimääräisen ilmareitin tälle kaasarille, niin kuin kaasarin ohi. Eli kompensoi sitä, kun moottori lämpiää, niin se vähän sen mukaan antaa enemmän ilmaa. Ja ne avasin molemmista kaasareista ja ne oli aivan niin kuin jumissa. Ne ei liikkunut vapaasti. Niin ne nyt on niin kuin putsattu ja laitettu takaisin. Ja sitten tässä etumassa kaasarissa, mitä tässä versiossa ei ole, niin siinä on tuo ilmeisesti moottorijarrun ollessa päällä, niin se antaa niin kuin sieltä kautta ilmaa. Ohitusventtiili, niin sen kanssa avasin ja putsasin, mutta siinä ei ollut mitään ihmeellistä. Ja ryypyn vaijeri oli aivan jumissa se entinen, se ei kunnolla ryyppyä avannut, se kuori oli irti, se niin kuin toimi hyvin vähän, mutta ei niin kuin koko ääriasentoon. Nyt laitoin uuden ryyppyvaijerinkin sinne, nyt se toimii. Ne on tehty nyt viime videon jälkeen, muuta ei ole tehty. Ja sen takia auto nyt vähän siirtynyt eri paikkaan viime näkemästä. Piti saada nosturille vähän tilaa käyttöautojen huoltoa varten. Hallin toisen osakkaan, niin mukava oli katsoa tälleen, kun oli autot aika lähekkään konepelit auki, että toinen on muutaman vuoden vanha hybridivolkkari ja toinen on 70 vuoden bensa Volvo, että on siinä konehuoneessa vähän eroja, että erikoisia komponentteja on tuossa uudemmassa. Niin pistetään tuosta käyntiin ja katsotaan, käytikö se yhtä paremmin. Ainakin toimii tuo tyhjäkäynnin korotus. Se käy ihan tyhjäkäyntiin jo, moottori on jo lämmin. Vähän on vielä tuosta pientä nykivää. Aika hyvä juttu. Tuossa tutkin vähän noita ohjekirjoja, niin pari hommaa noista kaasarista mulla unohtui katsoa, vaikka ne oli tuossa pöydällä, niin ne nyt kävin tuossa läpi. Eli kohon korkeus, eli bensanpinnan korkeus jäi multa nyt katsomatta. Ja nyt käytin ne taas tuossa pöydällä ja tarkastin, niin hyvä, että tarkastin, koska tuossa
takimmaisessa kaasarissa niin se oli ihan liian alhaalla. Se oli niin kuin vääntynyt tuo läppä varmaan jossa purkuhommissa. Etumaisessa se oli vähän lähempänä, mutta siinäkin oli niin kuin bensan pinta liian alhaalla. Ja sitten tulpat käytiin kanssa irti tuossa kaikki läpi. Niin nuo takimmaiset oli niin kuin laihemmalla. Sitten oli 2 ja 3 muistaakseni oli aika niin kuin mustia. Ja sitten 1 oli taas niin kuin ehkä kaikista laihin. En tiedä, onko täällä niin kuin imuvuoto jossain tai muu vastaava, mikä sen sotkisi. Ja vaikka tässä nyt on niin kuin tavallaan takakaasari ja etukaasari, niin nämä yhdistyy nämä imusarjat täältä tuossa kammiossa. Eli se periaatteessa, niin kuin, jos yleensä tämmöisessä setupissa, niin nuo kaasarit pitäisi säättää aika tasalleen, niin kuin imut ja kaikki. Mutta tässä se ei ole ohjekirjan mukaan ihan niin tarkkaa, koska se jakkaa nimenomaan tuo imusarja sitä. Mutta niin sitten kovemmassa kaasutuksessa, niin sillähän on suorempi reitti. Samalla säädin tulppien kärkivälin. Ne oli aika lähellä, ehkä pikkusen alle, mitä ohjekirja sanoo. Ja sitten käytin tuon virran jakajan pöydällä. Siinä ei oikeastaan muuta. Pikkusen säädin että kädet ei auennut ihan niin paljon, mitä ohjekirja sanoi. Eli 0,25 milli pitäisi aueta, niin se oli ottanut 0,15 ja 0,20 välillä. Säädin ne. Ja sitten tässä on niin kuin positiivinen ja negatiivinen alipaine. Toinen lähtee kaasarista ja toinen imusarjalta tuonne niin kuin eri puolille kelloa. Niin tämä toisen puolen kellon varmaan viimeksi itsekin olin jo paikannut tuolla kemiallisella metallilla, mutta se oli vähän niin kuin rapistunut ja ei pitänyt painetta, mitä tuossa pöydässä testasin. Niin nyt laitoin uuden kemiallisen metallin siihen. Muuten tuo niin kuin kello kyllä liikkuu, kun tuossa imi letkulla niin suuntaan toiseen. Sitten muistin, että minulla on tämmöinen polttoaineen painemittari. Ostin tämän tuohon dieselikoneeseen. Tuon siihen alkuperäisestä koneesta mittalin vähän niitä paineita. Niin täällähän oli minulla adapteri sitten sarjassa, että se tulee tuohon letkun väliin. Ja sitten löysin jostain, mistä ei tullut tämmöinen peruspainemittari. Toivottavasti tuon bensan kestävä, että saa edes nähtyyn tuon. Niin katsotaan bensan paine nyt tuossa samalla, että se on riittävä. Tyylikkään penkin laitoin tuohon, että pystyy ylipäätänsä ajamaan, kun tässä pikkusen. Niin mittari on vielä vähän irti, kun tässä varmaan osa jo saattoi huomatakin viime videossa, että ei palannut, kun tuo laturin merkkivalo, öljyn merkkivalo ei toiminut. Niin mehän vaihdoi siihen uuden öljynpaineanturin, kun se oli rikki. Edelleen ei palannut. Täällä oli polttimot rikki ja 3 poltinta tuolla sisällä. Niin käytin pöydällä tuon ja avasin koko mittariston. Niin nyt palaa öljynpainevalokin, niin on vähän turvallisempi mieli. Ja lämpötilamittarikin toimi itse asiassa. Ja tää jäi kuplasta tämä Biltman kierroslukumittari. Tämä nyt kytkin tähän niin kuin noppela hyppyjohdella, mutta mitä äkkiä tuossa starttasin, niin ei se näyttänyt mitään, että lepperhän on mennyt rikki. Mutta pistetään taas autokäyntiin ja katsotaan nyt, kun on taas niin paljon säädetty tuossa, että onko se muuttunut suuntaan tai toisessa. Bensanpaine näyttäisi olevan joku 0,3.
Tuo on vähän omituista, että se sammuu itseksi jäänyt. Toivottavasti sitä nyt näkee vähän. Tuo on niin 40, 30 ja sitten tuossa on nuo reijät ja tuo tapin tynkä, niin tuo tapin tynkä on 10 kohdalla. Aika lähellä. Pientä jälkikäyntiä. Jes. Joo, just sain tuon ajoituksen säädön katsottu ja auto oli jo kiinni tuossa ja selkäni käänsin, niin losahus kuului ja hirveä höyry, niin se pammautti alavesiletkun tuolta irti. Väliaikainen patentti tosiaan 7 vuotta sitten tehty, niin kesti se sen 7 vuotta, että se laski nestet pihalle, mutta voisi nyt kyllä tähän hättään nyt tehdä tuon jäähytysjärjestelmän päivityksen. Eli tähän on ostettu tämä syyläri IP:stä Jenkestä. Tämä oli jonkun Chevellen tai vastaavan jenkkiauton syyläri. Mittojen mukaan katoin, että tähän mahtuu. Ja letkulähät oli niin kuin oikein päin. Se oma syyläri oli hapaantunut. Ja varaosasyyläreitä ei ihan noin vaan löydykkä. Tämä on ainut auto, missä on samanlainen syyläri. Ja sen korjaaminen oli muistaakseni 500 luokkaa silloin. Olisi ehkä maksanut se. Tämä ei maksanut muistaakseni tullennen kaikki niin kuin joku 200. Niin tämä vaan tuohon tehdään joku suoja. Tuo on aika lämmin tuo alumiini tuossa kun noijat. Ja tuolla on tosiaan siinä on vähän niin kuin liian iso tuo letkulähtö ja liian lyhyt, niin siinä oli tuommoinen ulkopuolella oleva patentti, niin eihän se tuo kestä painetta kovin hyvin. Tuohon voisi alumiinista nyt hitsata vähän pitemmän ja supistaa tuon koon, kävisi tuo alkuperäinen putki sinne. Ja tämä kanssa, mistä minä olen tykännyt, kun tämä termostaattikoppa lähtee niin kuin ylöspäin, kun se alkuperäinen syylärihan on semmoinen pikkusen ylöspäin ja se on tässä ylhäällä se niin kuin tankki. Ylhäällä ja alhaalla versus tässä on niin kuin oikealle ja vasemmalla. Ja se tuohon kääntyy niin kuin mukavasti, että se tankin yläpinta on se ylin kohta. Mutta nyt tähän tulee tämmöinen vähän niin kuin ilmataskumahdollisuus. Niin me tuohonkin hitsan alumiinista semmoisen jyrkemmän lähön, että se pysyy tässä samassa korossa tämä koko systeemi, niin pitää tehdä nuo nyt tähän väliin, koska ne on kuitenkin tehtävä. Ja pikkusen jää vielä tuo säätö kesken niin sinällään se niin kuin rupesi jo käymään ihan hyvin niin kuin ilman ryppyä kävi niin kuin tosi helposti jo. Ja ajoitus oli tosiaan kohdalla semmoinen 10 astetta sillä, että nuo alipaneleetkut oli irti. Mutta tuo oli jännä, että se niin kuin teki pari kertaa sen, että se niin kuin vaan sammu. Jos starttasit, niin saattoi niin kuin tehdä uudestaan, että sammu. Starttasit 3. kerran, jäi päälle. Nyt en ole niin kuin ihan varma, että
tapahtuiko siellä nyt kipinäpuolella se vai niin kuin bensapuolella. Mutta painemittari oli tuossa koko ajan paikallaan ja se sinne 0,3 pinnassa niin kuin pomppi. Vaikka se sammuu, niin se edelleen niin kuin näette, että bensan painetta on. Et omituiselta tuntuisi, että se niin kuin johtuisi bensasta. Että ei tässä ole hirveästi vaihtoehtoja enää kuin tuo Puola. Sekin on kyllä vaihdettu silloin 7 vuotta sitten. En tiedä. Toisaalta tuo menee tuolta Puolan syöttävä virta menee tuolta virta-avaimelta ja siellä on piuhat aika vanhoja ja haprakoita, että tässä katsoo, ettei siellä ole piuhassa mitään huonoa liitosta, mikä aiheuttaisi sen. Nyt korjataan tuo jäähdytysjärjestelmä nyt ensin. No niin, nyt on jäähdytysjärjestelmä vähän fiksattu, päivitetty. Nyt on paljon siistimpi tämä linja. On niinku hyvällä korkeudella. Nyt on niinku korkein kohta tämä tavallaan paiserille menevä letku, niin pääsee ilma pois järjestelmästä, ei jää tänne ilmataskuja. Tuo olisi voinut olla uusi letku. Ostinkin tämmöisen, mutta tämä oli liian iso noihin. En muistanut kokoa kunnolla. Ja alavesiletkukin on nyt fiksattu. Siihen hitsasin tuosta alkuperäisestä termostaattikopasta. Siinä on hyvä semmoinen supistaja, niin sai tuohon hitsattua. Nyt kävi tuo pienempi letku sinne. Ja samalla sitten tein nämä Schülerin kiinnikkeet, kun tämähän vaan oli tässä niin kuin omalla painolla alun perin. Alapuoli pitää vielä katsoa melkein tuolta altapäin, kunhan moottorit nostaa ja muut. Että kuten huomaa, niin en ole hitsari, mutta voihan sitä aina hitsat. Pikkusen olisin halunnut ylöspäin, että siellä nimenomaan tuolla alhaalla jääpi vähän semmoinen pelivara, mutta ei kärsi. Alkaa tuo korkkihipojat konepeltti, niin ei sitä kärsinyt nostaa. Nyt ne voisi laittaa nesteet konneeseen ja näkee sitten, että vuottako joku näistä minun saumosta vai tuliko kerralla pitävät. Minulla ei ole nyt semmoista oikeaa mittaria tuohon, millä mitataan se dwell angle, eli miten monta astetta tuo katkojen kädet on kiinni per sylinteri. Mä nyt mittasin tällä oskiloskoopilla. Siinä on niinku toinen klipsi on niinku maassa ja toinen on sitten Puolan miinusnavalla. Ja mä startilla pyöritin ilman, että virranjakaja on paikallaan. Ja sitten pyssäytin tämän oskilloskoopin. Niin tästä nyt niin kun, nuo korkeat piikit on luultavasti jotta häiriöitä, niitä ei niin kuin joka paikassa ole. Jos mietitään tätä alareunan niin kuin tasaista viivaa ja sitten tuo pikkusen laskeva, niin tuossa niin kuin näkyy minun käsittääkseni nyt se suhde tuohon, että miten pitkä se katkojen kärjet on kiinni versus auki. Ja tuosta mittasin niin siinä on niin kuin 56 millisekuntia on tuo auki ja 80 millisekuntia on aina kiinni tuo katkojen kädet per sylinteri. Eli yhteensä siinä meni aikaa 136 millisekuntia. Ja koko kierroksessa, kun se kerrotaan kuvilla, niin meni 816 millisekuntia. Ja tuon laskin, niin se oli minuutissa niin joku reilu 150 kierrosta, eli aika lähelle varmaan pitäisi paikkansa niin kuin headstartin nopeus. Ja 360 astetta jaetaan tuolla 816 millisekuntia, niin yksi aste kesti 0,441 millisekuntia. Ja nyt kun se kerrotaan sillä 80 millisekunnilla, niin me saadaan 35,3 astetta. Ja ohjekirjan mukaan pitäisi olla 40. Niin mä nyt pikkusen siirrän, se on aika lähelle katsottu nyt se katkojen kädet niin kuin tuolla rakotulkilla ohjeen mukaan 0,25, mutta sehän ei niin kuin pysty olemaan mitenkään niin tarkka. Niin mä nyt kokeilin siirtää katkojen kärkeen niin kuin pikkusen
ja teen uuden mittauksen ja lasken ja katson, onko se niin kuin muuttunut, että päästä siihen 40, on kuitenkin 5 astetta. Siinä minun mielestä oli plus minus 3 astetta se hyväksytty, vaan yritetään nyt saada se kohdalle. Mutta jos tämä nyt onnistuu, niin vinkkinä, että jos ei ole sitä, esimerkiksi jossa yleismittarissa on se dwell angle mittari itsessään, mutta jos ei ole, niin oscilloscopillakin pystyy sen tekemään. Minä teen sen vielä uudestaan, kun olen säätänyt, niin katsotaan meneekö oikein suuntaan ja muuttuuko laskelmat. Tuota ruuvia kun löysää, sitten tuolla on tuommoinen kolo, niin tuonne kun laittaa ruuvimeisseliä ja pystyy niin kuin hallitusti vähän vääntämään, niin saa säädettyä katkojen kärkiä. Pikkusen avasin kärkeä, niin minun käsittääkseni sen pitäisi kasvattaa sitä dwell anglea. On pirun tarkka tuo säätö. Ekalla kerralla säädin tuolta ihan niin kuin olevinna vähän ja sitten mittas uudestaan ja ihmettelin, kun on niin omituisen näköinen, niin perhana pyörähti sille, ettei avannut katkojakärjet ollenkaan, niin eihän se tielläkään näkynyt. Sitten pari kertaa siinä nyt on sietänyt ja mitannut ja nyt ollaan niin kuin aika lähellä. Eli nyt on 89,6 millisekuntia tuo kiinnikäret. Ja sillä laskettuna niin tulee 38,8 astetta, eli ollaan hyvin, hyvin lähellä. Että voi olla, että jätän tuohon. Joo, ilmanvuotohan sillä on. Tuolta näyttäisi, jos näiltä maan, niin pitää tiivistöt ainakin vaihtaa tuohon etummaiseen kaasariin. Siellä oli selvästi vaikutusta, kun vähän ruikki. My eyes are burning. Silmiä ihan poltta. Se pikkusen vielä niin kuin tuolle rytskää vähän ja ei ihan niin kuin täydellinen ottaa käynti. Että yksi imuvuoto siellä oli tuo tiivistevaihoin. Mutta en tiedä, onko tuossa sytytyksessä jotta häikkää. Se sama niin kuin tuo mittari näyttää niin kuin tyhjäkännillä melkein tuplat liikkaa. Kyllä se niin kuin muuten alkaa jo vähän sinne päin pyörimään. Sama tuonne ihan ylemmille kierroksille, niin 4 tonnin jälkeen tuntuu, että se pysähtyy tuo mittari, vaikka kone vielä niin kuin menisi kovemmalla. Ei teidän vuotta. Mutta ehkä myös tuon uuden kondensaattorin, se on sitä minä olen vielä vaihtanut siihen, se en muistaakseni viimeksi löytänyt, niin tämä kahtas löytyisi tuon vaihtaisi sen väliin. Nyt laitoin huvikseen tuon vanhan esivastuksen tuohon, kun se on pikkusen pienempi
vastus mitä siinä toisessa, mutta ei ole huomannut siinä kyllä mitään eroja. No niin, nyt on paikalle laitettu uusi kondensaattori. Ei ollut ihan samanlainen mitä vanha, mutta sen tuonne niin kuin nyt laitoin. Ei ole hyvä, mutta saisi nyt testata ainakin sen. Toinen mitä tuossa eilen kävin miettimään, että minä en löytänyt tästä moottorista niin kuin maadotuspiuhaa. Mitä yritin katsoa tästä, niin suoraan mistään. Kyllä se jostakin maadottaa, kun startit toimii ja kaikki, mutta niin kuin kävin miettimään, että jos se on vähän niin kuin huono maadotus, että toimiiko tuo niin kuin puola sen takia hyvin. Nyt laitoin tuohon ihan uuden. Mennään tuonne. Tuli sapasin löysellä tuo yksi vaihelaatikon pultti, että en tiedä onko siinä ollut. Vai miksi oli löysellä, mutta onpahan nyt. Isketään tulille nyt ja katsotaan onko vaikutusta. Ja sitten on vielä uudet tulupat ostin tuohon, niin jos näette, että edelleen käypi huonosti, niin laittaa uudet tulupat seuraavaksi ja kokeilla sitten. Ja mulla on vähän semmoinen mutu, että tämä on tämä epätasainen röpötys niin vähän niin kuin sytytyspuolella, kun se nyt näyttää tuo kierroslukumittarikin vähän huonosti. Niin. Katsotaan. Tuo on vähän outoa tuo humppaaminen, mutta niin kuin muuten tuntuisi, että tämä niin kuin käypi paremmin. Tuo kaassun vastaavuus on niin kuin kyllä se paremmin käypi nyt. Uh-oh. There is water leak somewhere. Where it is? Vesipumppu vuottaa sulken. Onneksi tuli nyt esille, niin sopi vaihtaa samalla kun ottaa moottorin pois. Huomasin kyllä aikaisemmin, että tuo niinku höyrystää etulaita aina, että mikä sinä höyryvä, niin se varmaan vuoti tuota nestettä silleen pikkutippoina. Niin se sitten höyrystyi tuonne. Ei ainakaan vuotanut minun hitsaksista, se on hyvä. Joo, no konehan kävi nyt jo silleen niin kuin paremmin ja ihan selvästi eri tavalla vastasi niin kuin kaassuun tuosta tyhjäkänniltä kun lähti, niin heti lähti kierroksia ottamaan. Pitää tuo sytkäpuoli sitten katsoa, kärjetön sytytys olisi aika kova tuohon. Mut niin kun pääsin tavoitteeseen, että sain tuon auton käymään niin kun näinkin hyvin, koska se kauhea rytkytys niin ärsytti aika paljon, mutta kyllä tämä niin kun jo selvästi parempaa suuntaan oli. Tuo kierroslukumittari ei toimi, se vähän ärsyttää. Ei nähnyt. Se niin kun lopetti sen 4 tonnin ja tyhjäkäynti on sillä 1600, että en tiedä mistä se johtuu. Nyt kun tuo vesipumppu rupesi vuotamaan, niin turhaanpa tätä ennen tässä on käytellä ja pahentaa tilannetta. Eiköhän tästä aleta purkamaan konetta pois ja kaikkea muutakin pois tästä loppukorista. Ja vaihtaa se vesipumppu tuohon moottoriin tuossa. Sitten kun se on irrallaan ja
imusarjan ja pakosarjan tiivisteet vaihan kanssa kaikki, että sillä ei varmasti ole imuvuotoja niissä missään. Ja katso tuo pakosarjan kunto, imusarjan kunto, ettei ole halakin mistään. Ja vähän niin kuin katsella ympärissä läpi sitten, kun se on tuossa niin kuin irralla, sen näkee helpommin. Mutta on ihan tyytyväinen tähän nykyisenkin käyntiin jo, että alkoi niin kuin toimimaan vähän silleen, niin kuin miten muistelin, että se silloin 7 vuotta sittenkin toimi. Se voisi sen purkamishomman aloittaa seuraavalla videolla. Sovittaa, että tämä video oli nyt tätä vähän vanhemman tekniikan ongelmakohtien läpikäyntiä. Tämä oli itsellekin tämmöinen oppimisprosessi, niin tämä vähän pomppi tämä video aina mistä sattuu, mihin sattuu. Kun aina kun jotakin googletti ja keksi jotakin kokeiltavaa, niin aina ei kun tekemään. Ei ole niin jouheva sitten kuin semmoinen, joka tekisi tätä koko ajan, niin se osaisi heti saman tien käydä läpi kaikki loogisesti. Mutta seuraavalla videolla ruvetaan purkamaan sitten tätä tekniikkaa tältä pois ja kaikkea muuta pois. Ja paneuduttaan sitten pikkuhiljaa tuohon ehkä alustan puolelle. Että ennen kuin nyt ihan kaikki tästä puran ja laitan grilliin, niin voisi vähän noita ilmajousia tuonne niin kuin sompliin ja vähän katella. Ja takapäähän tässä on hyvinkin yksinkertainen, sehän vaan jousien tilalle tehdään, laitetaan pussi ja kiinnikkeet ja se on siinä. Katsotaan, että iskarissa riittää varat sun muuta, mutta keula on vähän monimutkaisempi ja ahtampi. Meillä on tuossa toinen kokonainen eturunko ripustuksineen ja kaikkineen, että toisen tavallaan voin muokata ilmajousille ja toinen jääpi sitten vielä orkkiskuntoiseksi. Jos haluaa palata niin kuin alkuperäisen, en tuhho kaikkia, vaan on niin kuin vaihtoehtona sitten kumpi vaan. Tai sitten ei aloiteta. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin matka, mihin katsottaa, että milloin uijaa mihinkin suuntaan. Yrittäkää kestää. Hyvä, eikö ensi kertaa. Moro!